niin, morjesta Killer Kauppa täällä taas ja pelataan BFH FTV-skapel. Mä voin näyttää teille minun staffit. Se on ihan ketun hienoa se. Ketun hieno se mun staffi siellä ja vittu. Ei vittu milloin se netti vittu tulee. Oisko mitään FTV-skapel? PK. Vittu tää ei vie. Vittu. FTV. Skape. PK. Web client. Vittu kestää. No niin. Ei oo kyllä ihan Killer Kaapo minä, mutta mä oon täällä I can kill you. Subscribe. Tilatkaa mun videoita, jos tykkäätte niistä. Joo, ei kukaan tykkää niistä. Paitsi ehkä mun retarded trollfaceista, mutta eihän siinä ollut mitään. Sitä paitsi me pelataan nykyään vielä TF2, paitsi että mulla on niin pieni screeni, että vittu. Niin. Saakelissa. Saatana milloin tää menee! Oi vittu. No kestihän kauan siinäkin. Nyt tosta on enää vielä online. Katsotaan kommentteja. CD Monster. Devil. 6. Oh my gosh. Joo, katso taas. Joo, ja siinä minä taas jo. Chautik Mauri. Eikö se oo hieno? On, joo. Vitun hieno. Vitun hieno staffi. No ei oo mikään staffi. Vois mennä läpällä tällaisella lagikoneella Fun PK. Koitetaan ainakin. Ettei vaan kaatuis taas. Vittu ettei vaan kaatuis. Vittu ettei vaan kaatus. Vittu taas tuli toi vitun paska homo. Kun saatana vittu. Humppele. Vittu miss mun overloadit. Ko. Pingaran. HMG. Vittu hullu setti. Meneekö mulla tää video jos menee? Kyllä se menne. Kyllä se vittu menne. Vittu
Yeah. Nyt nopeasti ounaamaan se loppuun asti. Vittu, että on tuli housa. How I get chaotic maul. PKP. PKP shop. PKP shop. Vittu, taas tuli vitun paska. Deadmani. Vittu. Saatana. Vittu. Saatana, hups. Satsi. Vittu. Saatana. Vittu. Saatana. Vittu. Saatana. Vittu, se hittaa muuhun. Vittu, se hitti muuhun. Vittu. Mullakin on chaotic mauli, hei tiesitkö? Joo, vittu, miss mun chaos mauli, vittu. Lagging. Bangerang, motherfucker. Yeah, bye, mitä vittua. Joo, svimpen. Ding. Ding. Nyt antimageja vittu. Secret me. Pingerang. Vittu. Saatana. Vittu. Really pray? Yeah. Off. Help me. Ihan sama. Typ. Bang. Swimpman. Tyk. 2 HP vittu. Puuu. Vittu. Saatana vittu. Bye, nigga. Hey, nigga. Vittu. Vittu, taas pitää tehdä tälle. Vittu. Taas meni vittu kaikki paskaksi. Vittu, saatana. Niin, vittu. Voi vittu. Liikaa kiroilua pitää sensoret. Vittu. Suotteko te ihan oikeasti tällaisia etupaskoja? Katsotaan. Just no. Joo, just noin, poikka. Tuleeks joku? Kattanna vittu. Ei saatana. Vois ottaa vähäksi aikaa preijun pois. Vittu. No sei. Ei sit. Vitun paskiainen. Vitun paskaa, vittu. Vitun paskaa. Vittu, mulla menee koko aija preiju. Saatana. Jippii. Vittu. Home. Selsandat. Vittu. Tradevet justaka. Bing bong.